Räyskälä-säätiön toiminta laajenee ja kansainvälistyy. Ruotsin kielestä on tulossa Räyskälän toinen virallinen radiokieli. Hannu Halosen 18 metrin Suomen mestaruus on mitätöity. Mainoskatkon jälkeen vuoden 2007 Räyskälän uutiset. Hajosiko kerhosi? Vituttaako lentäjä toverisi? Onko alkoholi ongelmasi? Tuleeko kuppilatiimaa enemmän kuin oikeeta tiimaa? Älä ole huolissasi. Löydä samankaltaista seuraa. Teisko. Sinun kenttäsi. Vaisala weather report information at 22 hours 15 minutes. Wind 230 degrees 2 meters per second. Cavalcade. Minä en kestä enää. Minä en jaksa seistä täällä puhumassa sitä sun tätä säästä, jota kukaan ei kuitenkaan kuuntele. Minä tarvitsen vuorovaikutusta. Minä haluan pois täältä. Äiti, tuu hakee kotiin. Älä valita kentän laidalla. Tule laskuvarjohyppykurssille. Hämeen laskuvarjourheilijat. Etkä vietä enää öitäsi yksin. Kun harrasteilmailun askel oli kulkemassa harhaan, astui kuvioihin mies, jolla oli avaimet ratkaisuun. Elokuva rohkeudesta, rakkaudesta ja traktorista. This is the road. This is the road. This is the road. Bändi ja kadonneen aatteen metsästäjät. Elokuvateattereissa kautta maan. Arvoisa juhlaväki, vuorossa vuoden 2007 Räyskälän uutiset, eli Ruutiset. Uutisankkureina Jere Selonen ja Ken Eklöf. Uutisista hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Räyskälä-säätiön toiminta laajenee ja kansainvälistyy. Jo monta vuotta kentällä kiertäneet huhut mittavista toiminnan laajentamissuunnitelmista on nyt siis vahvistettu. Säätiön hallitus ilmoitti viime viikolla pitämässään tiedotustilaisuudessaan suunnittelevansa pikavauhdilla uutta toimistokompleksia Yhdysvaltoihin. Kävimme seuraamassa tilannetta paikan päällä New Yorkissa. Tänne New Yorkiin, Empire State Buildingin ylimpiin kerroksiin, tulee siis Räyskälä-säätiön uusi toimisto. Näissä huikeissa maisemissa tullaan tulevaisuudessa luomaan Räyskälän ilmailukeskuksen tulevaisuuden strategiat ja globaaliset visiot. Säätiön hallituksen puheenjohtajan Harry Sundströmin mukaan kaukainen sijainti ei vaikeuta käytännön lentotoimintaa. Päinvastoin etäisyys luo puitteet aivan huikeille visioille. Onhan ilmailukeskus, jossa harrastetaan vain ilmailua, aika mielikuvitukseton. Täällä Ruutiset ja New York. Meillä on täällä studiovieraana Suomen valkoisen kaksoisristin kansainvälisen toiminnan asiantuntija Valtteri Laapotti. Tervetuloa. Kiitos. Niin, mistä tässä nyt oikein on kysymys? Niin, kysehän tässä on oikeastaan eräänlaista siirtymisestä aika maanläheistä toiminnasta, sanoisiko hivenen lennokkaampaan toimintaan. Räyskälä-säätiö on jo monta vuotta halunnut toimia eräänlaisena Lopenkunnan keula-ahmona ja suomalaisten ilmailukeskusten uudisraivaajana, galjoona-kuvana, jos niin voisi sanoa. Tällainen on hyvin hankalaa, jos toiminta tapahtuu ainoastaan tuolla yläilmoissa, piilossa suurelta yleisöltä.
Kansainvälisellä näkyvyydellä haetaan ensisijaisesti näkyvyyttä kansallisella tasolla. Aivan. Onko niin, että säätiön mielestä ilmailuharrastus ei ole enää mediaseksikästä? Seksistähän on aina kyse, kun puhutaan ilmailijoista. No, ollaan nyt ihan rehellisiä. Ei tavallista harrasteilmailijaa voi enää käyttää mannekiinina ilmailuharrastuksen markkinoinnissa. Tavallinen ilmailija on usein vähän köyhä ja syrjäytynyt normaalista elämästä. Eikä tällaista Pekka peruslentäjää kiinnosta muu kuin oma sauva ja sen liikuttaminen. Jos toimintaa Räyskälässä halutaan laajentaa ja saada mukaan uusia rahoittajia, on se parempi siirtää pois tavallisten ilmailijoiden parista. Eihän Suomen eduskuntakaan kokoonnut Kontulassa. Aivan. Miksi juuri Yhdysvallat? Eikö joku lähempi paikka olisi käynyt esimerkiksi Euroopassa? Eurooppa on aivan liian lähellä. Jos laajennetaan, niin laajennetaan kunnolla. Siksi toiksi YK kokoontuu New Yorkissa. Miten YK tähän liittyy? Yhdistyneet korpikentät. Aivan. Kiitoksia vierailusta, Valtteri Laapotti. Ole hyvä. Kiitos. Viime kesäisen hinauskonevaurion, jossa säätiön Piper Pony meni nokilleen laskussa, esitutkinta on saatu valmiiksi. Räyskälä-säätiön lentoturvallisuushallinnon onnettomuustutkintaosaston mukaan vaurio ei johtunut siitä, että hinauslentäjä Putkonen olisi sekoittanut hinauskoneen ja leikkuupuimurin keskenään. Onnettomuustutkintaosasto odottaa kuitenkin vielä lausuntoa maa- ja metsätalousministeriöltä ennen lopullisen raportin julkaisemista. Hinauslentäjä Juha Putkonen on varmuuden vuoksi asetettu tutkimusten ajaksi lähestymiskieltoon. Nuorisoilmailijoiden ikäkriisi syvenee. Jo 70 vuoden keski-ikää lähestyvä jäsenistö on viime vuosina aiheuttanut yhä enemmän päänvaivaa kerhon johtokunnalle. Puheenjohtaja Riku Pennasen mukaan tunnelin päässä häämöttää kuitenkin valoa. Suunnitteilla on sopimus, jonka mukaan kaikki yli 60-vuotiaat nuorisoilmailijat siirtyvät automaattisesti Polytekniikkojen ilmailukerhoon. Pikissä heistä koulutetaan hinaajia. Nillin johtokunnan senioriasioista vastaava ei halunnut kommentoida asiaa Ruutisille. Hän oli toipumassa pallolaajennusleikkauksesta. Lopen kunta painostaa toiminnanjohtaja Mari Heikkilää kiiruhtamaan ilmailukeskuksen tasa-arvosuunnitelmaa. Tasa-arvoa pyritään ensi kesänä parantamaan muun muassa naispuolisilla hinaajilla asentamalla kaikkiin Räyskälässä lentäviin purjekoneisiin vessat myös naisille sekä kieltämällä tandemhypyt, joissa miespuolinen hyppymestari on naispuolisen asiakkaan takana. Tämä kyseinen asento koetaan naista alentavaksi. Tasa-arvosuunnitelman toteutumista tulee ilmailukeskuksessa valvomaan erityinen tasa-arvovaltuutettu. Tätä uutta virkaa ryhtyy maaliskuusta alkaen hoitamaan nuotiomohikaanien Jari Jokinen. Suunnitelma on jätettävä Lopen kunnanvaltuuston käsiteltäväksi joulukuun loppuun mennessä. Räyskäläläisiä ilmailijoita vaivaa salaperäinen tauti, niin kutsuttu räyskälöityminen. Taudin on todettu tarttuvan pitkäaikaisissa suojaamattomissa ilmailukontakteissa, esimerkiksi kaksipaikkaisissa purjekoneissa tai tandemvaljaissa. Myös pitkäaikainen oleskelu leirintäalueella altistaa taudille. Räyskälöitymisen oireita ovat kiroilu, huono ryhti, mauton pukeutuminen, voimakkaasti kiihtynyt parrankasvu ja lisääntymisvietti sekä sairas huumorintaju.
räyskälöitymisen viimeiseen vaiheeseen eli vänniytymiseen liittyy myös voimakasta tarvetta ajaa traktorilla. Uusia tapauksia löytyi viime vuonna 17 kappaletta, eikä tautiin ole lääkettä. Paljon ristiriitaisia tunteita herättänyt kolmoshallin edustan laajentaminen ja pinnan uusiminen hiekalla on saanut uutta tuulta purjeisiin. Niin kutsuttu Sahara-projekti on herättänyt runsaasti mielenkiintoa lentokeskuksen ulkopuolella ja alueen vuokraamisesta onkin tehty jo päätöksiä. Säätiön hallitus onkin päättänyt jatkaa hallin edustan laajentamista aina Vääriä ja Kaartjärvien rannoille asti. Reporterimme kävi rakennustyömaalla. Tältä siis näyttää nykyään kolmoshallin edusta. Suhteellisen pienessä muodossa alkanut projekti, jonka tarkoituksena oli alun perin hankkia lisää paikoitustilaa purjekoneille, on paisunut mittavaksi yhteistyöhankkeeksi. Tähän ollaan nyt raivaamassa Suomen Palloliitolle 16 hiekkakenttää, joilla on tarkoitus pelata vuoden 2009 jalkapallon Helsinki Cup. Tulevaisuudessa täällä tullaan näkemään myös ralliautoilua, sillä Suomen Ralliliitto on allekirjoittanut Räyskälä-säätiön kanssa sopimuksen, jonka mukaan 3 seuraavaa nesterallia ajetaan täällä. Myöskin matkailupiireissä ollaan kiinnostuneita alueen tarjoamista mahdollisuuksista. Ja ehkä jo muutaman vuoden kuluttua näillä hiekkaduunilla paistattelee päivää varakkaat saksalaisturistit. Tämän vuoden Frankfurtin matkamessuilla aluetta esiteltiin jo Pohjolan Maspaloomaksena. Täällä Ruutiset ja Räyskälän lentokenttä. Ruotsin kielestä tulee ensi kesästä alkaen Räyskälän toinen virallinen radiokieli. Ruotsin hyväksyminen mukaan on osa Ilmailukeskuksen globalisaatiokehitystä ja sen toivotaan tuovan ilmailuharrastuksen pariin enemmän varakkaita ja vaikutusvaltaisia henkilöitä. Käytännössä kieliuudistus tarkoittaa sitä, että ennen kauden ensimmäistä lentoa tulee suorittaa hyväksytty kielikoe. Kielikokeen voi suorittaa jollekin Ilmailukeskuksen ruotsinkielisistä ilmailijoista. Kieliuudistus tulee myöhemmin myös ulottumaan muihin Ilmailukeskuksen alueisiin. Kerhot ovat jo ennakoineet kieliuudistuksen ottamalla normaalin nimensä rinnalle myös ruotsinkielisen nimen. Hämeenlinnan ilmailukerho on nykyään myös Tavaste Husflygklubb för jävla snabba piloter. Espoon ilmailukerho on Miljonärsklubben. Nuorisoilmailijat Flygklubben för unga pojkar. Polytekniikkojen ilmailukerho Eventyrsklubben. Ja laskuvarjokerho Hoppa nu Satan-klubben. Ultrakerho Suomen urheiluilmailijat ottivat nimekseen Jette Kevyt-klubben. Räpy eli Räyskälän pysyväismääräykset uudistuvat. Uudistuksen taustalla on lisääntynyt kurittomuus ilmassa, välinpitämättömyys ilmailumääräyksiä, asetuksia sekä muita lentäjiä kohtaan. Räyskälä-säätiön kurinpitotoimikunta mietti pitkään, miten kyseiseen ongelmaan tartuttaisiin ja päätti lopulta antaa uuden räpyn kirjoittamisen Helsingin yliopiston teologiselle tiedekunnalle. Meillä on täällä studiossa vieraana teologisen tiedekunnan emeritusprofessori Joni Sarvila. Tervetuloa. Kiitos. Minulla on tässä kädessäni uusi räpy. Olette valinneet kirjoitustavaksi hyvinkin uskonnollisen tyylin. Miksi juuri näin? Lentämisessähän on kirjaimellisesti kyse Jumalan läheisyydestä. Modernissa kristinuskossahan Jumala koetaan olevan kaiken
yläpuolella, joten on mielestäni täysin luonnollista, että jos haluamme vaikuttaa ilmailijoiden käyttäytymisen, sen täytyy tapahtua vaikuttamalla heidän alkeellisiin uskonnollisiin vaistoihin. Eli lennä niin kuin säätiö määrää, tai saatana sinut perii! Aivan. Miten sitten ajattelitte saada räyskäläläiset lukemaan tätä uutta räpyä? Ainakin minun mielestäni tuollainen perusilmailija tuolla kentällä ei vaikuta kovin vastaanottavaiselta tälle uudelle oppukselle. Kerojen kanssa on sovittu niin, että ensi keväästä lähtien kevättarkastuslentojen osuuteen tulee mukaan niin sanottu yhäkouluosuus. Tämä ei nimestään huolimatta kuitenkaan tarkoita pelkästään viikonloppulentäjiä, vaan koskee kaikkia, jotka lentävät kerhojen kalustolla. Jos et läpäise pyhäkouluosuutta, et saa lentää, ja saatana sinut perii! Eli lennonopettajasta tulee ikään kuin eräänlaisia pappeja. Aivan! Kerholaiset ovat opetuslapsia, kurssilaiset ovat pieniä karitsoja, hinauslentäjät ovat sanansaattajia ja kaiken tämän yläpuolella on kaikki valtias Jumalamme lyhty! Jos et usko lyhtyyn, niin saatana sinut perii! Selvä. Entäs yksityiskoneiden omistajat, eli suurin osa matka- ja kilpalentäjistä? Ikään kuin he jäisivät tämän uuden valaistuksen ulkopuolelle ihan tyystin. He ovat jo menetettyjä siellä. Heidät saatana perii! Vaikuttaa lupaavalta noin lentokurin kannalta. Aivan. Olette luvanneet lukea katsojillemme pienen otteen uudesta räpystä. Pieni korjaus tähän kohtaan. Se ei ole räpy, vaan se on räämätty. Saatana perikööt sinutkin! Räämätystä. Kiitos vierailusta. Älkää lentäkö ketään vastaan myötätuuliosuudella. Älkää koskaan kääntäkö ketään lentämään toista vastaan myötätuuliosuudella. Jaha, meillä on tässä nyt... Miksi? Tämä juttu oli. No, ehkä me voimme keskustella siitä lähetyksen jälkeen. Onko avustajia paikalla? Onko avustajia paikalla? Palataan asiaan lähetyksen jälkeen. Niin. Näissä tuntuu olevan molemmissa aineesta riippuliiteiksi. Ilmiselvästi. Purjelentotoimikunta, eli PT, on päättänyt perustaa purjelentoveron. Purjelentovero peritään kaikilta suomalaisilta purjelentäjiltä ja perimisperusteena on lennetyt minuutit. Vero tulee maksaa välittömästi lennon jälkeen ja se on 11 senttiä per minuutti paikallislennoilta ja 14 senttiä per minuutti matkalennoilta. Ulkomaan lennot ovat verovapaita. Verovähennyksistä PT ei tässä vaiheessa halunnut keskustella. Uusi vero on PT mukaan täysin laillinen ja verotuotot tullaan käyttämään suomalaisen purjelennon kehittämiseen. Emme tavoittaneet PT:n puheenjohtajaa Simo Kettusta kommenttia varten. Hän oli PT:n kanssa edustusmatkalla Las Vegasissa. Räyskälä-säätiön koulutuspäällikkö vaihtuu. Virkaa monta vuotta hoitanut pitkän linjan ilmailija Jorma Laine vetäytyy tehtävästä. Koulutuspäällikön virkaan nimitetään vuodenvaihteessa moottoripyöräpoliisin johdosta eläkkeelle jäävä ylikomissaario Olavi Lempinen. Lempinen kertoi Ruutisille odottamansa innolla uutta tehtävää ja keväällä alkavaa laskuvarjohyppykurssia. Lempisen odotetaan puuttuvan kovalla kädellä lennonopettajien keskuudessa pitkään rehottaneeseen kiroiluun ja juopotteluun. Myös päivystävä lennonopettajasysteemiin odotetaan muutoksia.
Lempinen on sanonut olevansa tyytymätön lennonopettajien saatavuuteen ja kehittämänsä järjestelmää vastaamaan poliisin hälytysjärjestelmää. Lennonopettajan voikin vastaisuudessa tilata yleisestä hätänumerosta 112. Suomen Ilmailuliiton viimetalvinen kampanja Mummot taivaalle on poikinut runsaasti uusia seniori-ikäisiä ilmailijoita Räyskälään. Viime kesän kursseilla oli 14 seniori-ikäistä ilmailijaa, joista 11 selvisi hengissä kurssien loppuun asti. Seniori-ikäisten ilmailijoiden keski-ikä oli 82 vuotta ja kaikki uudet lupaukset liittyivät nuorisoilmailijoihin. Räyskälä-säätiön hallituksen mukaan ikäihmisten lisääntyminen ilmailussa on pelkästään myönteinen asia ja siihen liittyviin haasteisiin tullaan vastaamaan. Pikkusaunalla on jo rakenteilla rollaattoriliuska. Motellin alakertaan tulee optikkoliike ja proteesipaja. Sekä kiitoratojen numeromaalausten koko tullaan kolminkertaistamaan. Säätiö on kuitenkin määrännyt, että yli 80-vuotiaiden ilmailijoiden koneisiin on kiinnitettävä 80 lätkä. Viime kesänä lennonjohtotorniin salaperäisesti ilmestyneet webbikamerat ovat mitä ilmeisimmin vain osa mittavaa tirkistelyskandaalia. Naamioituja kameroita on löytynyt lentokentältä muun muassa molemmista saunoista, motellihuoneista, lentokonehalleista sekä toimitusjohtajan asuntovaunusta. Kameroiden kuvat ilmestyivät Suomen urheiluilmailuopiston web-sivuille kesäkuun lopussa. Opiston toimitusjohtaja Sakari Kuosmanen kertoi Ruutisille, että hänellä ei ole aavistustakaan, miten kuvat ovat joutuneet sivuille. Vielä koulutusasiaa. Laskuvarjopuolella suurta suosiota saavuttanutta Nova-koulutusta tullaan ensi kesänä mahdollisesti kokeilemaan myös säätiön purjelentokursseilla. Nova-koulutuksessa oppilas hyppää ensimmäisen oppilashyppynsä suoraan 3 kilometrin korkeudesta 2 hyppymestarin valvoessa ja opastaessa suoritusta vieressä. Purjelentokoulutuksessa oppilas lähtee yksin tutustumislennolle 2 lennonopettajan valvoessa lentoa yksipaikkaisista koneista. Uusi koulutusmuoto on saanut paljon arvostelua osakseen muun muassa vaarallisuutensa ja hinnakkuutensa vuoksi. Meillä on nyt puhelimen päässä Suomen Ilmailuliiton koulutussuunnittelija Hannu Riskilä. Hyvää iltaa, Hannu Riskilä. Voisitteko kertoa meille, miten päädyitte tällaiseen aika erikoiseen tapaan kouluttaa uusia purjelentäjiä? Niin, hyvää iltaa. Kyllähän meitä täällä Ilmailuliitossa jo pidemmän aikaa on suoraan sanoen vituttanut se, että vuosittain Suomessa koulutamme sellainen 50 uutta Kotkan alkua ja nämä pikkuperkeleet sitten vaan lopettavat, eivätkä jää tähän jalon harrastuksemme pariin, että jotain oli keksittävä ja tällaiseen koulutusmuotoon me nyt sitten päädyimme. Ilmailuhallinto on arvostellut tätä uutta koulutusmuotoa ja sieltä on ilmoitettu, että he eivät missään tapauksessa tule hyväksymään sitä. On nyt taas niitä ilmailulaitoksen paskapuheita. Niillä ei kyllä ole siellä muuta tekemistä kuin arvostella muiden tekemistä. Tosiasiassa tämä on ainakin mielestämme sangen turvallinen tapa kouluttaa uusia lentäjiä. Onhan nyt saatana kautta aikojen purjelentäjiä ohjastettu radiolla aikaisemminkin, kun ovat lennelleet yksin. Että ei tässä meidän mielestä niin mitään vaarallista ole. Ja perkele, saahan niitä koneita nyt uusia Schlayerilta, jos niitä menee rikki sitten. Jos tämä koulutusmuoto hyväksytään, oletteko jo ajatelleet, millä nimellä sitä tullaan markkinoimaan? Joo,
Tätä nimiasiaa me mietimme pitkään täällä liitossa yhdessä toiminnanjohtaja Mönkkösen ja lajipäällikkö Suksdorfin kanssa, sen Fiksumandorfin kanssa. Ja me päädyimme sitten käyttämään lyhennettä sanoista heti yksin. Ja tätä uutta koulutusmuotoa tullaan nyt sitten tulevaisuudessa markkinoimaan meidän mielestä saatanan iskevällä lyhenteellä HYKS koulutusmuoto. Uusista oppilaista saattaa tuntua hieman hurjalta, ehkä jopa pelottavalta lähteä ensimmäistä kertaa ilmaan aivan ypöyksin. Mitkä ovat teidän terveisenne näille ensimmäisille oppilaille? Sanoisin sellaiset terveiset, että sic flaxus et airus non horror. Se on latinaa ja tarkoittaa se ei perkele lennä, joka pelkää. Kiitoksia Hannu Riskilä. Ilmailuhallinnon harrasteilmailutarkastajan Hannu Ansan mukaan uusi koulutusmuoto tullaan ampumaan alas samalla tavalla kuin kaikki Suomen polttarilennätykset. Tämänvuotisten ansiopalkintojen eli Jussi-patsaiden saajat on julkistettu. Patsaat jaetaan joka vuosi 3 eri luokassa: turvallisuus, viihtyvyys ja paras lentosuoritus. Tänä vuonna turvallisuuspystin pokkasi uraauurtavaa työtä purjelentokoneiden maantiekuljetusten turvallisuuden hyväksi tehnyt Hannu Nurmiranta. Viihtyvyyspystin sai Ilmailukeskuksen Kahvion Air Soppatykin henkilökunta kesäisen hauskasta puliukkopukeutumisestaan. Kunniamaininnan sai myös kuppilan takapihan kaunis sommittelu. Parhaan lentosuorituksen pystin pokkasi yllättäen Hannu Korhonen lentämällä koko kesän toimimattomalla kotiinpaluumoottorilla. Ja lisää palkintoja. Vuoden 2007 Räyskälä-säätiön kirjallisuuspalkinnot on taas jaettu. Toiminnanjohtaja Mari Heikkilän mukaan valinta oli tänä vuonna erityisen vaikeaa, koska hyviä kirjoja lähetettiin määräpäivään mennessä runsaasti. Jännityskirjojen sarjassa palkinto jaettiin Polytekniikkojen ilmailukerholle kirjasta vuoden 2007 toimintakertomus. Harlekiini-sarjassa palkinto meni Juha Volotiselle kirjasta Toiminnanjohtajan sulhanen. Tieteissarjan voiton vei Hannu Korhonen kirjallaan Da Vinci-pilot-koodi. Da Vinci-pilot-koodi on thrillerimäinen kertomus pienestä maagisesta rasiasta, joka saa omistajansa silmittömän raivon valtaan. Lasten satusarjan voitti Juuso Kilpeläinen novellikokoelmallaan Menestyvä kilpalentäjä. Parhaan esikoiskirjan palkinto luovutettiin Kai Kuuselalle kirjasta Nöyryys. Nöyryys on hellyttävä kertomus köyhän ja vaatimattoman miehen rakkaudesta toiseen mieheen. Erikoismaininnan sai Pekka Ylipaavalniemi positiivisuuden merkityksestä maajoukkueen valmentamisessa kertovassa kirjastaan Valitetut palat. Ja sitten luontouutinen. Räyskälässä on viime kesänä tavattu erittäin harvinainen lintulaji, putkikana, latinaksi cobra röris.
Kyseinen lintulaji on kotoisin Keski-Euroopan viinilaaksoista, joissa sitä tavataan lentokenttien ja terassien läheisyydessä. Putkikana rakentaa pesänsä aukeille paikoille, mistä löytyy hetkittäistä tuulen suojaa. Uros viettää suurimman osan ajastaan ilmassa ja naaras seurustelemalla muiden naaraiden kanssa. Naaras ei ole lentokykyinen. Räyskälästä tavatut yksilöt olivat naaraita ja ne löytyivät kakkoshallin seinustalta pahasti juovuksissa. Ensi vuoden sikajuhlien orkesteri on valittu. Monta vuotta porua aiheuttanut juhlien meluisa musiikki on saanut säätiön ryhtymään toimenpiteisiin. Ensi vuoden sikajuhliin on palkattu tanssimusiikin soittajaksi Euroopan ainut viittomakielinen orkesteri. Orkesterin nimi on Mimi and the Silent Boys. Ohjelmasta vastaa tuttuun tapaan purjelentäjän uusi teatteri. Luvassa on musiikki- ja sketsi-iloittelua pienoisrevyyn muodossa. Revyyn työnimi on F-revy. Ja seuraavaksi lyhyesti muutamia uutissähkeitä. Perinteiset Miss Räyskälä-kisat pidettiin juhannuksen tienoilla. Voittajaksi selviytyi Bondi-koira. Martti Koivula on ylivoimainen. Juha Putkonen puhuu paljon. Jompikumpi pooneista on aina rikki. Pikkumyy on Räyskälän erottisin radioääni. Sakari Kuosmanen ei osaa laulaa. Kaikki on toiminnanjohtajan vika. Hyppykerho on Räyskälän ensimmäinen virallinen yökerho. Kesän surkeat säät olivat Lyhdyn vika. Suhinu ei ole mopu. Pekka Uoti ja Ken Eklöf menivät kesällä naimisiin. 97% kentän ilmailijoista nukkuu aamubriefingin aikaan. Ja seuraavaksi urheilua. Nuorisoilmailijoiden Lauri Mattila on voittanut perinteiset purjekoneiden siirtokilpailut. Kisoissa kilpaillaan siitä, kuka nopeimmin toimittaa maakuljetuskalustolla purjekoneen Kiitotien 08 päähän. Vaativalla radalla Mattilan keskinopeus oli huikeat 103,7 kilometriä tunnissa. Toiseksi tuli Hämeenlinnan ilmailukerhon Jouni Pirtola nopeudella 53,1 kilometriä tunnissa. Pirtola sai hopeaan tarvittavat tyylipisteet, sillä ei käyttänyt siirtämiseen lainkaan autoa, vaan juoksi koneen maaliin. Pronssille sijoittui Espoon ilmailukerhon Tatu Danska, vaikka joutuikin taistelemaan kilpailuvälineestä oman kerhonsa jäsenien kanssa ennen starttia. Nuorisoilmailijoiden Kai Tynkkynen keskeytti koneen sivuperäisimen rikkouduttua alkukiihdytyksessä. Viimeiseksi sijoittui Team Berifalke ajalla 11 tuntia 37 minuuttia. Tuomaristo keskeytti ajanoton pimeän tultua. Suomen Ilmailuliitto on PT:n ehdotuksesta mitätöinyt Hannu Halosen 18 metrin purjelennon Suomen mestaruuden. PT toteaa raportissaan, että tutkiessaan kilpailutuloksia se huomasi, että Halosen ventuksessa oli moottori. Ilmailuliiton sympaattinen puheenjohtaja siirtyikin hylkäämisen seurauksena välittömästi moottorilennon pariin ja voitti siellä tarkkuuslennon Suomen mestaruuden. PT ei kuitenkaan luovuttanut, vaan tutkii nyt, onko Halonen sielläkin rikkonut sääntöä ja lentänyt ilman moottoria.
Jouko Turkasta tulee Suomen purjelentomaajoukkueen uusi valmentaja. Asia varmistui aamulla, kun karismaattisen teatteripersoonan potkut Tukholman kaupunginteatterista varmistuivat. Purjelentomaajoukkue on jo pitkään etsinyt valmentajaa, joka nostaisi suomalaispilotit palkintopallille kansainvälisissä kisoissa. Turkan palkkaaminen maajoukkueen peräsimeen merkinnee loppua niin kutsutulle nollakarismalinjalle, joka on vaivannut maajoukkuetta jo vuosien ajan. Tavoitimme Jouko Turkan Tukholmasta ja hän suostui antamaan pikaisen kommentin Ruutisille tulevasta pestistään. Puhelimessa Jouko Turkka, hyvää iltaa sinne Tukholmaan. Joo, moro täältä Ruotsista. Mä tavasin pojat tänään aamulla ja mä sanoisin niille heti, että nyt ei vuoteen lennetä. Nyt laittaa ensiksi se pirun pääkoppa kuntoon ja sen jälkeen juostaan ja punnerretaan 1 vuosi eli 2 vuotta tämmöistä lentoselibaattia ja sitten katsotaan uudestaan, että tää ei ole mitään MD-11 lentämistä, että nyt ruvetaan lentää niinku oikeesti. Kiitoksia Jouko Turkka. Säätietoja. Mennyt kesä oli sateisin ja tuulisin miesmuistiin. Varsinkin heinäkuu oli kentällä hyvin hiljainen sateen huuhdellessa suurimmat suorituslentohaaveet kenttää ympäröiviin järviin. Ensi kesän sään meille kertoo nyt meteorologi. Hei, anteeksi nyt on... Jaha. Maestro! I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling. I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy refrain.